Kun tuli satuja leli mukaan, etsimään ateita autamaan. Veli, oot sä istunut täällä koko viikon? No en mä nyt aivan koko viikkoa, mutta hetken aikaa tässä jo oottelin, että milloinkas lähdetään etsimään metallia metsästä. Niin kuin viimeis luvattiin siinä peltovideon lopussa, niin tullaan tähän läheiseen metsään. Tähän sillä taustalla kuuluu, kun isännät jyrää traktoreilla menemään. Pellolle ei voi mennä, mutta lähdetäänpä katsomaan, mitä täältä metsästä löytyy. Tervetuloa mukaan. Kovin on heittelevää ideetä siinä. Pitäisi olla aika pinnassa. Nyt on tosiaan pitkästä aikaa tämän toisen lapion mukaan. Okei, ja tähän löytyy mutteri. Siinä on vähän tuommoista monenlaista ääntä. Sieltähän löytyy semmonen. Siinä on varmaan joku joskus istuskellut ja nauttinut maisemista. Komiat on maisemat. Hyvällä aikaa tultiin tänne. Nyt tässä viikon aikana on pellot jo kylvetty, mutta täällä, olisiko meillä siellä pullonkorkki? Hieno olisi paikka kyllä olla jotain muutakin. Se on ainakin syvällä. Ei jos sinä ainakaan ihan eilen tipahtanut. Okei. No siellähän se on. Karjala korkki. Joo, paikkahan on. Taisi toi matkailusta. No niin. Paikkahan on hieno. Rautasignaalia antaa siihen. Siellä vähän heittelevää hidet.
uppos sinne. Tuttu juttu. Mitäs täällä on juotu? Nyt on ollut kohovia. Koffin 3. Vedä yli. Siinä on hyvin voimakas rautasignaali ja vähän vingahtelikin. Jaha. Tästä tulee mieleen armeija jekkulanka. Onko tätä käytetty ansalankana joskus? Tämä on tämmönen ohkainen lanka, mikä ainakin siihen aikaan kun minä olin armeijassa, niin tämähän toimi mihin vaan. Teltassa ripustettiin märät vaatteet kuivumaan. Sitten saatettiin sitoa vaikka makkara tuohon ja kaminassa lämmitettiin sitä vähän hullu hommaa, kun tämä tietysti lämpenee, mutta kaikenlaista. Jaa, onko luodista? Jotain siinä lukee päässä. On niin pientä pränttiä, että en kyllä näe. Mutta joo. Sellainen siellä kallion päällä. Sitten on vähän kovempaa soundia. 76. Sieltähän löytyy vesuri. Tämäkään nyt ei hirveen kauan, mutta sitten on sieltä puuvarsi siinä ollut ja se on mennyt poikki ja siihen se on jäänyt. Noniin. Siitähän on mennyt hevonen. Aika jännä paikka hevoselle mennä, koska nyt ollaan tässä ihan niinku rinteessä ja okei tonne päin ehkä. Mutta mihinpä hänen hevosta ei pääse. Seitsemän 475. Siinä on sitten haulikon hylsyn kanta. Nyt on kimakka ääni siinä.
No niin. Pitihän se arvata. Alkua olisi tarjolla. Joo, kies sieltä. Nouseeko se vaan tuo? Täällä juuri. Lintukin vähän säikeätti siinä, kun lähti tuosta vierestä. Joo, ei ole kyllä mitään käsitystä. Se on tuolla toisessa päässä on tommonen pieni reikä. Täältä se on ihan pyöreä. Kohan se jotakin kuvioita tuossa. No ainahan sitä näkee kaikenlaisia kuvioita näissä. Puhdistellaan ja selvitellään mikä tämä on. Tai isoa siinä oli, mutta tuossahan tuo näkyykin. Ensin löytyi vesuri ja nyt löytyi sitten moottorisahan terä. Se ei liiku enää, no liikkuu se sieltä väkisin. Tuo on ollut kyllä aika pitkä laippa. Sen verran on syrjällä. Tasainen 89. Kahdeksankymmentäyhdeksän, 90. No niin, täältähän löytyy nyt ensimmäinen tämmönen vähän parempi merkki metsän siimeksestä. Onkohan tämä vähän vanhempi, koska yleensä kun solki on, niin tämä on aika keskellä. Nythän tämä puoli on pienempi, tämä isompi. Toki sehän on aina voitu tehdä myös tarkoituksella. Tässähän menee tämmönen ihan selkeä polku kautta tie. Tuolla päässä rinteen toisella puolella on ollut paja. Ja sitten täällä mäen alapuolella on ollut ilmeisesti joku lato ihan ton pellon vieressä. Olisiko tästä kuljettu aikanaan enemmänkin? Jatketaan. Se ei nyt suostu tulemaan, ei millään sieltä. Vaikka maahan on oikein tämmöstä helposti kaivettavaa. Jaha. Siinähän joku käikälehän siinä on, tai sitten se on pala jostain. Semmonen sieltä tuli. Joo, täällähän näkee tuttuja. Me ollaan tässä jo 1,5 tuntia pyöritty ja nyt vasta ekaa kertaa näkee tommosen tutun näköisen hahmon tuolla. Voisin melkein veikata, että pullonkorkki.
No ei ollut. Joku piikki. Onko tää tämmöstä viilasta? Voisi uskota, että kuuluu. Jotenkin liittyy puun hakkuuseen. Lähinnä sahan terotukseen. Sieltä sitten seuraava, vähän repöttävä se on sekin. Mutta sieltähän löytyy noin hevosen kengän puolikas ja siinä on naulatkin vielä tallella. Oli ihan varma ideasta toi pullonkorkki, mutta mikäli maatalous, työkoneen osa. Seitsemän on siinä. Jes rengas tämä on. Se on joku tommonen metallirengas se on. Ei ole sormus. Jaha, mikähän meillä sieltä nousee? Ullari! Meillähän on siellä hepon kenkä. Kylläpä on melkoinen soundi siinä. Onko tämä semmoisesta vanhasta silitysraudasta, mihin lämmitettiin semmonen pulikka ja laitettiin se sinne silitysraudan sisään ja tämä luukku sitten kiinni, että se lämmin pulikka ei pääse sieltä pois. Olisiko semmonen? Ja kuten kuvasta näkyi, niin hyvin oli juuri ottanut sitä vallan. Täällähän on ollut piilapullo, siellä on vielä jo jämät jäljellä. Mites täällä? 72. K21 72. Kertooko se jollekin jotain? Siinä on vähän semmonen hankala paikka. Iso juuri. Mut siellä vaikuttaisi olevan semmonen
89,90. ID. No, se olikin siinä. Yes. No niin, sieltä puun juuren alta löytyy kolikko. Kyllä se joskus kannattaa nähdä vähän vaivaakin. Näyttäisi olevan semmonen hailakka 10 tuossa, joten oiskohan vanha 10 penniä. Ne on pitkään aikaa ollut siellä, mutta ymmärtääkseni kyseessä on hirveä sarvi. Sitä on vähän kaluttu jo täältä. Mutta tämmöisiä tulee metsästä vastaan. Noin. Olihan siellä ihan kivoja löytöjä metsästä. Toki perus metsälöytöjä, ei mitään kauhean erikoista. Veli löysi sen kolikon sieltä läheltä peltoa. Reissussa ollaan oltu 3 tuntia, reilu 7 kilometriä takana. Aika monessa klipissä varmaan kuuluu toi takana jyräävä traktori siellä, mutta ei anneta se haittaa. Tämmösiä tällä kertaa. Katsotaan, mitä seuraavalla kerralla keksitään. Se on seuraavalle videolle. Moi moi! Jos tykkäät videosta tästä, yläpeukkua sille pistä. Ja jos seikkailumme kiinnostaa, kanava tilaukseen laita.